No niin, tervetuloa takaisin. Tässä saatiin tuore Suomen mestari junioreiden Kasper Matikainen. Onneksi olkoon voitosta. Kiitos. Ihan ensi alkuun ihan pakko kysyä, että miten tällainen jäätävä päivä osuki, että 7-0 ja 7-1 tulokset. Miten osui näin hyvin? No, on tullut harjoiteltua ja pelasin omasta mielestä hyvin. Ainakin tuon viimeisen finaalin pelasin hyvin. Hyvin pelasin, niin sattui olemaan mun päivä. Kyllä se oli ehdottomasti sun päivä. Miten tämä kulttuuritalo, oot tietysti pelannut jo aika paljon ja kansainvälisillä areenoilla, mutta miltä tämä kulttuuritalo on pelannut tuntui? No tämä on aika jännä. Itse asiassa mua rupesi itse asiassa jännittää tuossa finaalin alussa. Se on vähän jännä pelaa, täällä on paljon yleisöä ja näin edespäin. Mä tykkään kyllä pelaa, kivat olosuhteet ja hauskaa on pelaa. Molemmilta finalisteilta nähtiin kyllä loisto lyönteet, noit superohkaisia ja pitkiä, että hankalaa paikkaa siinä Noallakin oli aika nätin näköinen partti menossa. Toka frame, joka sitten kumminkin viimeisellä huonolla päällevedolla meni vähän ristiin, mutta selvästikin pöytä sopi molemmille. Vähän jännitys tosiaan päällevedoissa, mutta jäätävää suoritusta. Mä tässä veikkailin, että teillä voi olla vähän laadukkaampi finaali ehkä kuin noilla yleisen ja sarjan ukoilla. Toivottavasti nähdään sua sielläkin puolella. Oliko mitään vastustajista, mitä jäi mieleen, tai miten muuten tuntui toi semi ja finaali niin kuin yleisemmällä tasolla? No, oli kiva pelaa, että ei siinä mitään ihmeellisempää. Että tuttuja vastustajia, ei ole mitään probleemaa pelaa heitä vastaan, että ei ole, on tosi kiva pelaa heidän kanssa ja näin edespäin, mutta hyvä maku jäi suuhun. No se on ihan loistavaa. Mä onnittelen vielä kerran ja kiitoksia, kun sulla oli aikaa tulla juttelemaan. Joo, ei mitään. Kiitoksia vaan.